Moro. Nyt on se suuri päivä. Mä sain tämän Rode Micro, Video Micro Pro Plus. Ja mulla on slippis, tai se uusi, mutta mä vähän katsoin stailasin näitä piikillä, niitellä. Joo, nyt mulla on tuo mikrofoni, mulla on jalusta, mulla on etälaukasin ja sitten mulla on mikrofoni. Nyt rupia järjestelmäkamerakin tulee videota. Ja nyt mä lähden tästä kokkoista katsoa kotiin ja kaustelepäin ajaamaan. Ja mulla pitäisi olla muuta. Ei. Kaustella ajamaan ja sitten kotona. Tai mulla itse asiassa kamera tuossa takapenkillä ihan sen takia, että voisi kokeilla. Mutta tänään tulee ainakin videota siitä, kun mä otan videota järkärillä ilman mikrofonia ja mikrofonin kanssa, niin mä vähän niin kuin tiedätkö vertailen ja niin kuin vertaa, että minkälainen se on niin kuin ilman mikrofonia mikrofonin kanssa. Ja niin kuin huomaa, että mulla on tuommoinen niititakkikin niin kuin tämmöinen, mikä voi itse, mä oon niitit laittanut. Ja kun mä tykkään niitistä, kun mä oon rokkari, niin se kuuluu siihenkin. Tosiaankin nyt on tänään ainakin hyvä päivä, että nyt on paljon parempi päivä kuin eilen. Kun eilen meni vähän kaikki vähän penki alle. Mutta joo. Kun mulla on se Coca-Cola pulla tuossa, mä voin ottaa hempsyn kohta, niin kuin täällä päin sanotaan. Kun mä tulin Kokkolaan, niin ihmettelin, että miksi täällä on niin paljon autoja ja kaikki näkijä niin oli tienposkisia sivuilla ja näin viereillä. Niin. Täällä oli penkkarikulkue, niin siitä sen takia oli. Kokkola oli aika tukohdan muuten. Ja kun mä tulin tänne Kokkolan Alpahalliin parkkihalliin, niin tämä oli aivan täynnä autoja. Nyt täällä on, ei ole paljon yhtään autoa, että muutama auto niin normaalisti. Että semmoista. Sitten mitähän muuta mulla oli mielessä. Ei varmaan muuta, tämä oli tässä näin ja illalla tulee sitten videota, minkä mä varmaan liitän tähän videoon, niin katsellaan. Terve. Nyt mä oon tässä kotona, Kokkolareissu tehty onnistuneesti ja nyt on mikrofoni, tämmönen, oho. Tämä kato latautuu tässä parasta aikaa. Tämmöinen näin. Rode. Ootapa, mistä se oli? Rode Video Micro Pro Plus. Siinä on kato oma akku tuolla. Se latautuu USB-johon kautta. Näitä säätöjä mä en vielä tiedä. Varvatkaapa vaan. Arvatkaapa, että onko tässä näin suomenkielisiä ohjeita, niin ei ole. Ei sitten yhtään. Niin, se on sitten vaikea oppia noita uusia säätöjä ja mitä tuo mikäkin tarkoittaa. Ei ole suomeksi. Eikö se netissä löydy tähän ohjeet, ja mulla oli entinen mikrofoni, oli tämä näin, tämä videomikro, mikki, niin se on aika iso harppaus tämmöiseen vertaan tähän näin, niin. Se on aika iso positiivinen harppaus parempaan ja mä odotan paljon tätä mikrofonilta. Ja nyt tänä päivänä kuvaan ensimmäisen videon tällä uudella Rode Video Micro Pro Plusalla järjestelmäkameralle ja mä sitten otan videon ilman sitä tätä mikkiä. Ja tämän mikin kanssa, niin mä sitten vertaan vähän äänen laatua ja laitan ne videolle, pitää vähän leikkua.
leikkoa ja editoida videota ja ottaa turhat pois. Että nyt se on kuitenkin hommattu ja tästä on niin kuin hyvä jatkaa tätä videoten tekemistä ja niin kuin blokkaamista ja sun muuta, mitä videoten tekemiseen tulee. Tämä video nyt on puolimilla tehty. Että kuvanlaatu voi olla mitä on. Kuitenkin tämä on kuvanlaatuun Full HD kuitenkin tasoa, mutta kun tulee järjestelmän kamera, se on 4K 60 fps, niin se on aika iso ero parempaan niin kuin tähän puhelimekameraan. Ja nyt on aika hyviä asiat ja minkähän nyt mun arvi on aika lailla ja se valoisuudet tai studiovalot, se niin se on se iso huppu, niin se nyt ei ole pakollinen. Ja kun mä en oikein ymmärrä niistä mitään, nyt tässä vissiin vähän kysellä, mutta mä tiedän, että onko tässä vaiheessa vielä pakollista, ei varmaan. Että me ei nyt näillä mitä on, jos näin suoraan sanotaan, että hyvä jatkaa ja näin. Mutta illalla tulee video, pysykää kanavalla, ja tai illalla tulee vain 2 videota, mutta ainakin 1 tulee, niin pysykää kanavalla. Moro. Nyt tämä on se puuttuva video, se ensimmäisestä videosta toinen osa, mistä mä oon aikaisemmin puhunut mun videoilla. Niin se on tässä nyt. Ja nyt on mikrofoni, se uusi, minkä mä tänään hain Kokkolan laitevälitys, niin Rode Video Mic Pro Plus, joka on vissiin näin niin kuin video ja järjestelmäkameroihin se paras mahdollinen oikeastaan. Niin se hankin, ja se on nyt paikalla, että tulee vähän samaa testattua. Ja nyt on tämä ensimmäinen kokeiluvideo nyt sen kanssa, ja eiköhän se auto on se mun edellinen. Mä olisin näyttänyt, jos on se toisella videolla, minkä mä lisään tähän itse asiassa. Siitä tulee sitten mä pilkon ja leikkaan ja liitän sen tähän videoon. Elikkä se mun tämänpäiväiset videot, klipit tai mitä videopätkät lisää tähän. Ja varmaan vähän tekstiäkin, kuvatekstiäkin laitan väliin. Tämä ainakin vaikuttaa hyvältä tämä Video Micro Pro Plus. Ja on laajat säädöt mikrofonin nähden. Ja kun mä tulin, niin mä otin paketista pois sen. Ja laitoin akulatukseen. Ja tietenkin kun yritin katsoa tuossa Roden näitä ohjeita. Täällä on kuitenkin heitä sohka. Niin arvaappa oliko tässä suomia. No ei tietenkin. Australialainen laadukas mikrofonimerkki, mutta kun ei ole suomia, niin tietokoneessa maasta suomi tai jotain. Mutta kuitenkin mä nyt yritin katsoa vähän, kun mä nyt vähän sen englantia osaan, niin katsoin, että mistä tapahtuu mitäänkin, mutta kyllä ne menee vähän testailulla nuo mikrofonisäädöt, mutta kokeilema loppii, että mitä tapahtuu mitäänkin. Mitäkin, että tästä on hyvä jatkaa siltä osilta ja vähän hyvää kannattaa odottaa, niin mä tilasin viime perjantaina tämän sinne Kokkolan laitevälitykseen, tilasin sinne ja tänään tuli, eli 6 päivää meni mutta ei siihen mitään haittaa, kun se vaikka sanoo pari päivää, mutta tietysti mä joku asia sotkii, esimerkiksi korona tai joku, en tiedä, mutta kuitenkin se mitä haittaa. Pääasia, että tuli. Se on pääasia, kaikista tärkeä asia, että se tuli ja oli
paketti oli vahingoittamaton, että ei ollut mitään niin kuin, vaurioita saanut, niin se oli niin kuin pääasia. Itse asiassa muuten, mä olin muuten Kokkolassa, mä tulin Kokkolaan ja mä rupesin kasvoa heti näin. Miksi täällä on ihmisiä, tiedätkö, tievarsilla paljon ja on auraus noita kalustoa niin tyhjentämässä tievarsien vierestä lumikasoa, että mikähän täällä oikein on meininki. Niin sittenhän mä tulin, että tänään on ollut ainakin täällä päin penkkarit. Niin penkkarit, ne oli, kun mä sitten katso, kun mä ajoin Kokkolaan halpahalliin parkkihalliin ja auton, niin se oli aivan niin puukattu täyteen ja kävelin sinne, minkä mun piti kävellä, niin sitten ne rekaat liikkuu ja ne nakku samperi karkkia ja maassa oli tiedäkö, maassa viikko täynnä niin karkkia ja lapset ja nuoret niin lapset niin sotti vaan ja etsii niin maailmanloppu tuolla tiedänkö, että niin se ikään saanut karkkia, niin otettiin, mutta penkkarithan oli, mutta sitten heti tuon auto, kun se oli ohi, niin ajattelin sitä, niin ajattelin vaan, että en ollut vielä lukenut lehdistä tai että olisi penkkari, mutta no, tulipahan sekin nähtyä. Joo, että se oli semmoinen kukkularisu sitten. Toyota Corolla kuitenkin toimii turvallisesti takaisin kotiin ja kaikki toimii. Ja Suomen on perjantai taas. Ja viikon paras päivä ainakin mun kohdalla on perjantai vaikka. Mulla on melkein joka päivä samanlaisia, että kun en ole tällä hetkellä töitä enkä koulussa missään. Niin kun tuona menee päivät, että välillä vähän niin päivistä sekaisin, että mikä on mikäkin, mutta kyllä mä niin unirytmiin nyytän, mutta pitää nyt niin hallinnassa, että en mä niin kovin myöhään niin päättänyt nukkumaan minua. Että otan niin mulle kuuluvat lääkkeet, mitkä noita rauhoittaa, niin hyvissä ajoin. Että sitähän sanotaan, että päivä on kaikista parhaimmillaan varhain aamulla, niin mä herään siinä 7 molemmin puoli. Ja silloin on ihan hyvä herätä, että ei päästä niin sinne aamupäivään. Että se on vähän niin kuin, vaikka niin kuin nukkuu 11-12, niin se on se päivä äkkiä mennyt. Ja se on tietenkin siitä ilta ja alkuyöstä sitten se uni pois. Niin kuin kaikki tietää varmaankin. Mutta tämän videon mä leikoin tosiaankin tulla puhelimella, tulla OnePlusalla. Ja sen mä leikon ja laitan ne nämä välitekstit varmaan. Ja vähän noita alkutekstit ja lopputekstit tai semmoisen niin kuvan. Mulla on pari taustaa jo, mikä mä otin netistä ja tein niin. Tai mulla on tekstit itse asiassa valmiina jo. Ja mä vaan lisään ne ja puhelin taas ilmoitti, että Facebookissa ei ole tapahtunut jotain. Kuitenkin puhelimella tein kaikki videoleikkaukset ja editoinnit ja sun muut ja muokkaukset. Niin se on leppua. Ei mitään muuta kuin hyvät illanjatkot tai hyvää huomenta tai milloin kukinkin katsoo tätä, niin mitä aika noita vuorokausia aikaa eleitä, kun kukin katsoo tätä, mutta niin. Tämä oli tällainen video ja tässä oli vähän esittelyä siitä. Niin kuin varmaan äänen laatuunkin varmaan olette huomannut, kun olette katsonut edellisiä, niin olen kuvannut tällä puhelimella OnePlusalla. Ja varmaan tunkin vieläkin niin kuin valokuvaamaan, jos olen autolla liikenteessä. Niin. Tämä koton oli tämmöinen, piti kokeilla. Niin. Tämä oli kuitenkin järkkärillä tehty. Niin se on tuo uusi mikrofoni, niin saatte niistä vertailla mun edellisiä videoita, että oliko mitään eroa, tai onko mitään eroa, ja tämä on siis se toinen osa siitä ensimmäisestä videosta, ei edellinen, vai ei sitä edellinen, vaan sitä kolmas edellinen video, se oli tämän kahden videon ensimmäinen osa, niin tämä on toinen osa, että sellaista, että ei muuta kuin ensi viikolla nähdään. Se on moro.